Moi! Eli siis täällä on Jultsu, Napsu, Bella, LPS. Ja mä en oo, kuten äänestä huomaatte, niin mä en oo Jultsu tai joku Bella, vaan mä oon Napsu. Ja mä loppasin Napsukoira 551. Ja me päätettiin Jultsun ja Bellan kanssa, että tää olisi meidän kaikkien kolmien. Joo, mulla on puheenvaikeuksia. Mutta meidän yhteinen kanava. Ja mä liityin tähän kanavaan, koska me ollaan parhaita kavereita, siis kaikki kolme. Ja mulle tulee sarjoja, musiikkivideoita, kisoja, kaikkea. Eläinvideoita, siis kaikkea mitä voi edes tulla YouTubeen. Ja sori, mut ei vlogivideoita, koska mä en enää jaksa tehdä vlogivideoita. Ja kaikkea kivoja videoita ja siis mun juontaja tulee olemaan tää Kollie. Ja Jultsulla ja Bellalla on varmaan jotain muitakin juontajia tai joku muu juontaja. Ja tietenkin tilatkaa kanava ja tykätkää meidän videoista. Toivottavasti tää kanava on teille niinku silleen, että katsotte niitä. Ja me ei toivota mitään siis tällaisia dissaajia, että meillä tulee vihakommentteja, koska me ei varmaan ihan niinku tykätä niistä. Ja toivottavasti alatte tilaamaan meidän kanavaa. Ja joo, ei mulla muuta. Moikka! Walking around with just one shoe. I'm half a heart with